No niin, mitäs tälle illalle, tälle ensimmäiselle päivälle 2016 kuuluu meikäläisen osalta? Meikäläisen osalta kuuluu hyvää tässä ja tossa mä justiin laskin huomasin, että kun mä olin nostanut rahaa tossa ja sit mä laskin, että mulla on just sopivasti sen verran rahaa, että mä saan ladattua bussikortti on 68 €, kun mulla jatkuu taas kuntouttava silloin seitsemäs päivä jatkuu kuntouttava, niin mä saan sitten kun kuntouttava alkaa 7. päivä, niin mä saan sitten ladattua bussikortin, kun se on 68 €. Kyllähän asumistuki tulee ja tämmönen, mutta mulla on jo suoraan valmiiksi se raha, 68 € tai vähän yli sen verran, tossa on massia, että mä saan ladattua sen bussikortin. Ja tollasta, ja justiin maksoin lasku pois, mitä mulla tossa oli, niin sekin oli 155 € kaksi jotakin tarkka summa. Eli mitäs se nyt se tuli maksaan? Kaikki laskut piti maksaa, kun ne erääntyy. Niin 155 € 24 senttiä ja melkein, ei nyt ihan, mutta melkein meni tili miinukselle. Eli nyt mä oon maksut maksanut, että mä sanon, että mä maksan laskut kaikki, hoidan kuntoon ja sitten voidaan pilettää, jos rahaa on. Ja sit voi pilettää ja lähtee baariin ja pilettään. Ja tällaista. Ja mä en ole koskaan missään baarissa istunut millään 20. En yhtä, että mun olis vaan käytössä 20, kun pitäähän sitä illan aikana syödä jotain. Tai muutenkin se 20 ei riitä bussimatkoihin edes takaisin. Jos sä 20 lähdet kaupunkiin tästä bussilla, tulee maksaan. Sit jos sä tuut yön aikana pois, niin sekin maksaa bussimatka ja yömaksu. Niin ei 20 riitä mihinkään, ei millään. Niin tällaista, niin ei mulla ole varaa varmaan lähteä pilettään tai lähteä kaupunkiin siitä. Täytyy katsoa sitten, kun säästää rahaa, niin koska sitten oikein mennään istuun baariin ja kuvataan videota baarista ja tämmöstä, niin pahoittelen sitä, jos joku odottaa innolla, että niinku sitä mentäs baariin, että hippulat vinkuu, niin pahoittelen siitä, kun ei nyt oo. Että mieluummin mä hoidan talouteni kuntoon, kun tuhlaan rahani jossain tuolla humputtelemassa rahat pois, niin tällaista. Näin on alkanut meitsin toi tämä 2016 meikäläisen osalta niin kuin näin alkanut näin. Laitetaan tähänkin toi hajustekynttilä, tommonen tuoksukynttilä tähän ulos voidaan laittaa tuikkutuoksua, niin laitetaan tämmönen tuikkutuoksu tohon ja sit voitais laittaa vaikka se pois tämmönen tuoksutuikku tähänkin. Ei kun haisee tähänkin vaikka haisee tuoksu ja illaksi tuikuttaa tämmönen tuoksu. Kun näitä tässä kerta on, niin käytetään sitten tuikkuja ja tuoksutetaan sitten tässä. Tässä sitten ja hän taas tästä sitten tulemaan. Noin. Siitä se lähtee siitä. Ja tällaista. Joo, näin se lähtee se meikäläisen uusi vuosi
2016 ja uudet kujet ja tämmöstä. Pahoittelen sitten, jos joku innostuu, että nyt tehdään jotain repäisevää, mutta... Pahoittelen siitä, kun ei ja sitten joku siellä heti huutelee kuitenkin kommenteissa, että mene töihin niin saatanasti, mutta kun niitä ei ole kaikille tarjolla niitä työpaikkoja. Enkä mä oon nyt kattonutkaan. Että kun mä oon vähän semmonen, että sellainen luonne, että se raha ei ole mun juttu. Mä tekisin hyvin hommia, jos olisi semmoista omanlaista hommaa, mutta mä en ole semmonen, että se raha on mun juttu, että mä teen sen rahan takia. Ei oo mun juttu. Mä olen sanonut sen niin moneen kertaan ja yrittänyt sen rautalangasta vääntää moneen otteeseen, että se raha ei mua määrää. Raha ei ole mulle se, että mun pitäisi rahaa tehdä niin saatanasti, että olisi rahaa kuin rakennusmestareilla. Ei, pois se minusta. Näin. Eikä siitäkään sen enempää siitä asiasta, että tämmöstä. Mitäs muuta? Hyvin on mennyt, alkanut vuosi 2016 ja hiljainen on kylän raitti, kun katsotaan perjantai-ilta, niin on kyllä hiljainen on tämä raitti ja tämmöstä, niin ei mun sen kummempaa. Mä jatkan tästä ja laitan tämänkin videon tulemaan eteenpäin. Tällä oli meikäläisen mietteet ja sanonnat. Miten sinun uusi vuosi lähti käymään? Käyntiin. Lähtikö se hyvin vai miten se lähti? Ja tällaista. Meikäläisen lähti ihan helkati hyvin. Ei tässä sen kummempaa. Vietetään viikonloppu tästä alta pois ja katsotaan sitten uusin kujen ja uusin tuulin taas eteenpäin. Ei muuta kuin oikein hyvää perjantaita kaikille ja ensimmäisen vuoden päivää 2016. Ei se on muuta kuin pitäkää toisistanne huolta ja antakaa mennä vaan. Eli lippu korkealla ja sohidut tanassa, menkää eteenpäin vuotta 2016. Näihin kuvia tunnelmiin, sohidut tanassa eteenpäin.